Rakkaat lapset, te näette ruudullanne maailman parhaan energiajuoman, nimittäin ES Energy Drinkin. Ja on sattunut suuri vääryys. Suomen valtio on hyvin ahneena valtiona ö, nostanut makeisverotusta, joka tarkoittaa, että ESN hinta on noussut neljällä sentillä. Mutta nyt, kuten melkein joka viikko... Me luetaan näitä teidän kommentteja, saadaan semmoista kivaa audience interactions, että tota pääsette, pääsette ruudulle. Ja mä, mä luulen, että mä saatan joutua skippaamaan tyyliin päivän daily uploadista, koska öö, mä oon lähdössä Alisalle. Siitä tulee siistiä road trip video ja koneen sitten joskus ensi viikon alkupuolella. Mutta joo, älkää ihmetelkö, jos mä katon päiväksi. Kuitenkin, tässä meidän ruudulla on kommentit, joissa mä tykkään, kuinka täällä on heti, että on muuten täyttä paskaa. Se oli 5 kautta 5 video, ei armita. Toi on RTX 260 Super. Joo, mä, mä tiesin sen. Mä, mä ostin sen. Mä, se, en mä tiiä. Mä kiinni Miksi ne on näin isolla? Miksi mä en pysty kiinnittämään tätä? Miten mä kiinnitän tätä? Uuden vuoden kokemus näkyy. Mä annan sille sydämen. Ehkä se, se, ehkä se korvaa asian. Sian kullitarra. Missä? Hyvin mielenkiintoista. Moi! Tää pitää näyttää videolla, koska sillä on tommonen hieno jäsenmerkki, minkä saat, jos ostat mulle sponsorin, millä ei tee käytännössä mitään, koska mä en striimaa. Streameissa niil tekee tosi paljon, sulle ei tule slow mode ollenkaan ja ties vaikka mitä siistiä, mutta mä, mun pitäisi ruveta striimaan useimmin. Ja mä todennäköisesti rupeen striimaan useimmin, toivottavasti. Pääsin videolle, nice, hyper, sä olit videolla, miksi sulla on kurkkumopo profiilikuvana? Onko hyperillä videoita? Ei oo. Mä oisin muuten voinut kiusata sitä, jos sillä olisi ollut videoita. Näinks mä just jonkun, jonka nimi oli päihteetön nuori tässä? Tässä päihteetön nuori. Sanoo, että oli 5-5 video. Ok. Se on aika eeppinen nimi, päihteetön nuori. Damn, jätkät. Onks tää nyt todellista? Hä! Onko tää nyt todellista? Hei, if you want free hugs of kiss, subscribe me and I give hooks and kiss. Uuu. Hooks and kiss. Tää olisi 5-5 juttu. Nyt puhuu asiaa toi. No ihan perseistä. Ok. Miksi aina kun tuun sun kanavalle, niin sulta on tullut neljä tuntia sitten? Mitä multa on tullut neljä... Hei, höksy. Meipä pois hökälöymästä. Turpa ki Se selvästi trollaa. Se trollaa maa, sillä on ihan semmonen ilme. Mitä multa on tullut neljä tuntia sitten? Tarkoitaks video. Se voi johtua siitä, että mä uppaan joka päivä yhdeltä. Ja sit sä tuut tänne neljä tuntia myöhemmin joka päivä. Tytys haluu kissan. Parempi hankkia. Mäkin haluan kissan. Sillei Ihan ton verran. Mä tykkään ko koirat on parempia, koska öö, kissat. Öö, kissan pierut haisee tosi pahalle. Tietää, tietää. No niin, video ilman Alisaa. Mutta ei oo kauan, koska Alisalla saa näyttökertoja, koska kaikki tykkää katsoa Alisaa. Katte. Meidän pitää antaa sille sydän koska silloin on yli 10 000 tilaajaa. Ja jos sun kommentteihin kommentoi joku, jolla on yli 10 000 tilaajaa, sille pitää antaa sydän. Täysin paikallaan oleva naama. Kattokaa mitä papukaijoja täällä Sanokaa moi. Kelakkaa, että nämä on ollut joskus dinosauruksia. Niin kuin dinosaurukset on liikkunut täsmälleen tällä tavalla. Toi voisi olla tyrannosaurus rekstää tässä näin. Kelakkaa. Miksi kaikilla on mitä meidän yleisessä tapahtuu? Mä luulen, että täällä on däppäävä koira. Nice. Ei, ei kai siinä. Kaikilla on Linus Tech Tips profiilikuvana, koska Linus on paras. Linus on paras. Linus on paras. Kuumautti on kaveri, sille pitää kanssa antaa sydän. Onks toi Wasabi Pikku Broidin prank videot? Ootko sä Wasabi Pikku prank Kukaan ei tiedä vastausta. Kiitos vastauksesta. Jusulla taas rahat vähissä, kun alkoi daily upload. Ei vaan, mä haluan öö, muuttaa Tampereelle ja 100 semmosen play buttonin. Nämä, ne nema haluan. Ja lisäksi öö, syy, olisi kiva tubettaa työkseen ja tehdä siitä rahaa, millä elää, koska tubettaminen on kivaa. Tehdään tästä tykätyin kommentti. Haista paas. Sitä servataan tästä skypestä. Ripskype. Pitäkää mun skypessä tapahtuisi. Onkohan kukaan laittanut mulle skypessä viestiä? Pitäkö sitä käyttää netissä? Tarviks mun lataa sitä? Mitä mun skypeen kuuluu? Mun nimi on Nutella on homo. Ja sit siinä on kuvatosta tosta sammakosta hirttämässä itsensä. Mitkä keskustelut? Mä oon laittanut Leballe tämmösen. Tämmösen. Mä oon laittanut Konstalle Voice 2017. Eikö kun se on laittanut mulle, että kun mä pyysin siltä DP, ok. Miksi tässä on kuva kakasta? Missed call from salsi, missed call from salsi, missed call from salsi. Halo, money request, 69 senttiä. Missed call for salsi. Moi. <laughs> Vastaus tuli joskin vähän myöhässä. Ja liekki 10 on vilkuttanut mulle. Moi. Se oli 2018, mutta parempi vastata nyt kun ei koskaan. Lade. Pladella on tänään syntymäpäivät. Hyvää 18 vei synttäriä vaikka tää video tuleekin hyvin myöhässä. 2018 me ollaan mennyt. Moi, Noro, mennäks minee? Juu. <coughs> Jos äh, skype lataan kaikki mun vanhat keskustelut, nois. Moi, mennäks minee? Joo, ja sit mä oon soittanut. Mauton herrasmies. Onks mulla mauton kavereissa Skypessä? Kello kaksi yöllä arkena virran säästä täysillä katson, kun Jusu pelaa Growtopiaa. Pitäisikö nukkua? Niin. Öö. Nyt on surullista. En voi enää katsoa sun videoita, koska näytät ihan mun ärsyttävältä pikkuveljeltä. Alkaa vaan. Tämä on hyvin surullinen fakta. Täällä on aika paljon tämmösiä mönkertäviä lintuja. Moi. Kuka Lattialle. lattialla? Kuka Lattialle. Hyvin moni poika sanoi minun näytönohjaajan videossani, että prosessorini niin botlen, bot, bot, botlenekkaa minun näyttistäni, mutta emt kosk syy tehtävien kun pelaa pubki prossu 40-50 pros ja näyttis 9998, eli ei kai botlenekkaa ainakaan pubki koska PUBG näyttis pohjainen, näyt, näyttis, va, vaatii näyttistä peli. Tää oli ö, Linus Tech Tips. Ja ensi kerralla me pidetään tunnin podcasti siitä, kuinka mä kastroin mun kassit. Kuka tekee noin koiralla? Ah, se oli se snappien avausvideo. Mä luulin, että mä tein jotain ovali... O Olaville. Täällä taas servota. Ei taida mikään high-end kone olla. Kun en mä enää, en mä pelaa. Tää on ihan YouTubeen varten toi näytti. käytännössä pelkästään. Pyörii videot hd Tämä on muuten eeppinen, kun aina kun Alisa menee johonkin, niin kun, tai no itse tässäkin se oli vaan, se oli vaan kävi koulun jälkeen syömässä, niin joku kertoo mulle aina missä Alisa menee. Ja on aika kriipillä tavalla kätevää. Mua ei, oikeasti kiinnosta, että Alisa kävi Sipoon kotipizzassa, mutta kiitos, kiitos tiedosta FRC-lentäjä, jolla on Fortnite-profiilikuva. Mä en tiedä, saako muut tubettajat kommentteja siitä, missä niiden nainen menee koko ajan, kuvia niiden muijasta, kun se odottaa junaa tai jotain semmoista randomia. Koska mä saan, miksi teidän pitää kommentoida mulle, kun te voitte vaan olla kertomatta mulle. Alisa on olemassa. Se käy paikoissa, se on ihminen. Se syö ruokaa, välillä kotipizzaa, välillä kotipizzaa, aika harvoin kotipizzaa. Alisan kone ajoi jos siinä on joku tonni 80 ja sitten prossuna i3. Mä en muista, mikä prossu siinä oli, mut se ei ollut ainakaan i3, se oli kai i5 tai jotain ainakin neljä ydintä. Ja sitten toisekseen se oli tonni 60 ja sitten kolmannekseen, miksi se hajoisi, jos siinä on tehokas näyttis, kunhan virtalähe riittää, joka me ollaan käymässä hakeen uusi. Näette sitten. <tri> Mutta mu, on tää, kun aina kun ostaa jotain, niin öö, kaikki on siitä eri mieltä, oli se ajoneuvo, tietokoneen osa tai ihan mikä vaan muu, niin aina olisi Pitää nyt ostaa se 200 euroa kalliimpi vaihtoehto, tai asia on ihan... Ja kai ymmärrätte, että mä maksoin tuosta näyttiksestä yli hintaa, koska siinä on ledit, ja ledit tarkoittaa plus 50 heppaa tietokoneelle, mikä tarkoittaa palttiarallaa 50 000 fps joka pelissä. Ihan value diili, ihan value diili, bro. Ja tää, on kans mä tiedän, että sen RX olisi saanut samaan hintaan. Öö, ja jos mä olisin ostamassa näyttistä pelkästään pelaamiseen, mä olisin mennyt sillä AMDllä, mutta Nvidialla on semmoinen pieni juttu kuin Shadowplay ja sitten OBSn kanssa Nvekki, mitkä helpottaa mun elämää hyvin paljon, kun mä luen kontenttia ja striimaan. Niin kuin hyvin, hyvin paljon helpottaa mun elämää. Öö, joten sen takia olemme vieläkin Green. Kyllä ton näyttiksen pitäisi kestää 4 TNT. Se on harvinaista faktaa, mutta mikään ihmisten tekemä Näytön näytönohjain ei kestä Minecraftissa neljää dynamiittia. NASA kehittää parasta aikaa supertietokonetta, jolla pystyttäisiin pyörittämään Minecraftia, kun 4 TNT räjähtää, mutta valitettavasti teknologia ei ole vielä siellä. Ykä, haista Ensi viikolla, alkuviikosta, äh, road video pornaisiin ja Uh, Alisan koneen päivitysvideo. Nyt mä meen. Uh, moi.